really uncomfortable. No niin, tervetuloa tänne Apian liikuntahalliin, arvoisa yleisö, seuraamaan Kokkaakoa miesten kakkosen putsaottelua. Tuossa vastassa vielä on FC Parkin. Tämä pienaltava ottelu heijastaa juhlaottelu, sellaista työstä saadaan aivan liian harvoin kiitosta, ja me haluamme tehdä tänään siihen muutoksen. Arvoisa yleisö, annetaan isot aplodit Jari Heikkilä. Tässä samalla VFT haluaa ilmoittaa, että VFT on päättänyt jäädyttää Jari Heikin pelinumero 19 ja paikka nostetaan tänään tuonne hallin kattoon. Käyttöoikeus ei numero on vielä Jari Jälkikasvulla. Antaa palautetta. Thank you.
Janne Heikki.